Mennä, ajan. Eli Tää nyt tehdään tää Castlevania ja Arjo Sorrova. Dual kommentary! Walkthrough tässä vähän. Mä en oo ikinä pelannut tätä, mutta toi mun kaveri on mennyt tän läpi. Montakin kertaa. Tuo on paras Castlevania. Tietää koko pelin ulkoa. Että mikä, meni, mikä on Soul Trade? Soul Trade on sellainen juttu. Sä voit vaihdella sieluja pelaajien kanssa. Okei, mä en ymmärrä mitään Castlevaniasta. Select data varmaan. Joo. Vaikka ykkönen. Oi. Ai tossa tietenkin. No, ja tähän vaikka. Dual commentary. Ei mahu. Mennään vaikka. Commentary. Mikäs noin syvää. Juli Udol. No, odotan nyt vaikka Shadow. Ihan vaan. Shadow Smiley Pit. Mitä tää on tää kiva? No eka noi walkthroughki mitä mä oon ikinä tehnyt. Tää kunnon video. Mä oon tehnyt monta maailmaa. Then the year is 2035. Japanissa niinku nytten vuonna 2035. Siis tää on tulevaisuudessa eikä tässä ole kunnon aseita. No on tässä kunnon positrolleisilla. Tässä pelataan niinku tuolla somalla, millä pelataan myös HD:ssä ja tossa. HD:ssä on monta. Ainakin toi 6 aloitushahmoja voi pelata. Se asuu jossain Hakuba Shrinein lähillä. Jotain jäätä hevettiä. Mä ymmärrän mitä. Minä Hakuba. No niin, nyt se pääsi jonkun läpi, jonkun gatein läpi ja sitten se ennen noin henssit. Mä en kyllä. No, tää on vähän liian tämmöstä hienää. Te voitte siitä varmaan osata englantia. Mä veikkaan. Mä kyllä osaisin, jos mä nyt jaksaisin tuolla mennä lukemaan. No ei jaksa. Kukaan ei jaksa saakeli. No okei, okay, jotkut voi jaksaa, mutta ei voi. Tämmöstä jännää vaan storyy. Mennään tähän nytte. Lennä! Lintu lennä! Paitsi toi on lintu, toi on lepakko. Älä nyt, mutta lauva, mitä he mitä tossa, mistä toi tuli? Joku toi linna vaan. Tähi... Okei, okay, se on minä! Oh! Mm. Hei, look, this is coming to you! Oh, nyt se tulee minne. No, missä sä oot samaa? Okei, okay, mitä tapahtuu? Lolo, ei tarvitsekin olla käyttöön juttuun. Arikada, toi alukarp. Ai, niin, mutta onkin. Hakubää! Joo, ei kun ei tää olekaan. Ei tää olekaan. Toi on alkaa. Ai, miksi se on genuaalikälykää? Koska se on sen... Se on se disguise, you know. Ai niin joo. Ei se no, ole näitä ikäisiä rakulan ei kun alkaa. Mä varmaan teurastaisin. Mulla on kaikki, että mitä hittoa, mitä me täällä tehdään. Inside lips, what the fuck? On kumpi mennyt se, vai helvettiä semmoista. No, kumpi nämyksen sisällä. Pidennyksen, what the fuck? An enemy! Noita on kyllä vähän enemmän kuin vain yksi. No. You failed! Protect the girl! Näyttähän kuolla, tehän siis verta, mutta ei. Okei, okay, mä sain ne Winged Skeletonin soulin. Mä ymmärsin jotain semmoista. Juu. Se on aika siu. Ylöspäin hyökkäysnappisit käytetään kaikki noi bullet soulit. Ylöspäin hyökkäys. R-stä käytetään noi guardian. Heistäkää nyt kakka, mä nyt. Tää puhuu jotain kuolemasta, ja jotain painful kuolemasta, sit on sattumasta, ja sit jotain bla bla bla. Lähemmästi harjoittelee. Mitä hito minä olen? Okei. Ei se ole double jumpia, voi hito. Ei oo vielä. Ai hyvä. Mitä saan? Okei, se on hienoa. Se on peja sitten. Oh yeah, toi on ihan hirveen hienon näköisiä. Holy shit, mä kuolen näihinkin. Niin, sakkaankin. Niin, mä imin. Mä en sakkaa näitä. Congratulations. You are all in competitive count. Tai! I mean him. Noi blokkaa saa. Nurkkaukseen niinku saa ne Black Ops jumpit. Hehehehe. Vittu saa. Sinä meidän jumpit. Mä en tiedä miksi mä tykkään tappaa näitä. Mä tykkään niinku tappaa näitä. Oikeelle. Tuntuu et ne kokee vaan nousis. Tuntuu et ne kokee vaan nousis. Oi vitsi. Tää sopa on jännä. Tää on nyt ihan lairasti erilaisia aseja ja katana on tää lyö niinku silleen horisontaalinen. Okei, okay, ja se pitää HD:n katsoa. Ei kato sword. Sword. Tähän lyö pitäis laittaa niinku. Mistä se? Holy shit! Ei sinne. Niitä kyllä kauheen pieni ole. Mä en sinne mennä kuolet kyllä.
Voi vitsi. Jonkin pikku gay fish. You little gay fish. No, but that's a gay fish. Nyt oikeesti mitä kannattaa olla tässä on. Piton kenibet tosta. Kuolkaa! Piton gay fishit. Joo, tota juttu on reikkiä. Backdash by pressing. Okei. Tää on vähän vaikeeta pilata tänne. Mä en ymmärrä valinta. Joo, mä pääsin kokeen. Kohta, mutta jos mä nyt välitän, miten tos niinku tässä on save oikealla. Oikealla! Ei, oli mulla mun oma tapa saveata tää peli. Niin joo. Hehehehe. Mennään tästä heti tuonne ylös oikealle. Jee. Siinä saat keipin, joka sä voit juvelkin. Voi. Perhäs. Minä ei pääty ylös vielä. Vää. Tuosta. Oi jes. Feet. Laita se vitun keipi. Keipiis. Meti lauilla keipiis. Ei tuolta saisi enkät takas ainakin tosta seivistä. No sen takia varmaan sitten voisi luoda seivaamaan täällä. Ei tarvitse seivata samaa. Sen pitäis tätä seivaa. Ylöspäin. Save the game, yes. You failed the game. Mulla on manatkin täynnä, mutta ei tätä testa isku. Manat? No kun sä otit sen pois. Soul set. Mä menen ekaan souliin, toi Wing Skeleton. Siin se sitten on. Pelokaa tää partti sitten loppuu. Heti kun on tommonen 10 minsa. Okei, okay. 10 minsa partti on. No, yeah. Tai voi 14 minsaakin tehdä, mutta kun mä haluan... Tää vaan 10 minsaa. Niin. No, katsotaan nyt ylös. Ei vittu tähän. Ei enää tuonne. Nyt katsotaan tää. Kommentari. Voi. Casual clothes. Kasua, koska sulla ei ole mitään muuta. Ei laita keippiä. Tosta kasua, tosta keippiä. Nyt tämä on level 1 ja me ollaan ihan somaa. Tämä on somaa! Rapuhit. Saa. Se on hienoa, kun sitten tulee easy läppi nostettu ja sitten tulee noita... Lukenukem 3D, Lukenukem Foreveri ja... Lukenukem 3D, jossa mä en sitten voi puhua. Tää ei varmaan haittaa teitä hirveä. Tää on live-kommentteria sitten. Tää on juu. Tää on live-kommentteria. Varaa tuota toi. Kyllä sä pystyt, koska me ei tehdä live-kommentteria, koska mä en saa isikäppiästä tehdä sitä. Tai no, mä en halua. Eli me ei tehdä live-kommentteria. Eli me vaan pelataan ja voidaan puhua miten halutaan. Niin, ja sitten myöhemmin vasta ruvetaan niinku puhumaan, että se kun sä tuut meille käymään. No joo. Kun on tossa toi hartti, niin saadaan... Niin, siellä on pose! Saadaan. En mä nyt posee mennä, mutta katso mitä täällä on. Ei täällä oo mitään muuta kuin kuolemaa. On siellä. Moro! Tää on tuossa Donosaurossa tosi kiva toi sielu. Pitäisikö nyt niinku seivata? Joo, tällä on. Ottakaa hetki, mä käyn. Vessassa. No niin, welcome back. Sanotaan suoraan. Tullaan tähän ja mennään poseen. Me ei kyllä feilata tässä sitten ollenkaan. Voi saa. Oh shit, mikä... Paska. You fail. Eikä tässä siellä. Tai sitten anna muuten. You little gay fish. Die. Mä vaan spämmitin siinä viimeksi. Ja odotan toi orpi saadaan ihan täyteen. Ja ekalla kerralla onnistuttiin, mä en olisi tiennyt tästä. Tuolla nyt tavaks tää sanoo tää Jufeeri. Ihan jännä. Mieleen Jurpo Jarppinen, minun lemppari YouTube tyyppinen. Aave keino tästä. Mä tykkään Jurpo Jarppisen kauhutarinoita takaa metsästä. Ne onkin ihan jänniä. Tervetuloa kirkkutorille. Okei, älä nyt. Tupee. Mä sanoin jakson nimenomaan. Hei muuta, se oli... Otiks sä sen käsin? Minkä hitto? Otin. No, siellä oli kuitenkin se ensin siellä käsin. Oh yeah! Kannattaa ehkä mut sekkaan päivänä. Ei, mä tykkään heittää. Kuka minkäs vielä tämmöis? Kuole se kipas. Kuole liittu. Ihan lentäviä paskaa. Se ei sitten tee mitään, se vaan lennät. Se on semmonen ruma olento tossa. Oi saatana, varo puheri. Okay. Älä juokse alas. Hyppää se yli. Niin. Nyt hyppää. Good work.
Ihan just kun tässä niinku lopetetaan tää video, kun päästään tästä pikkusen pidemmin. Joo, mennään tää torni yle. Ai niin joo, meillä ei ole sulta sieluja. Ei päästä tuolla eteenpäin, meillä on sieluja. Käydään seivissä ja sitten lähdetään tää video siihen ja... Oho, varastaa hyvää. Pauli! Mitä tää vieläkin tässä teet se leijona? Oi saa. Leijona mies! Leijona mies! Siinä on seivi, lopetetaan vaikka video. Okei, niin kuin sitten kattokaa seuraava partti. Tää rupee nyt katsoa YouTubea ja sitten samalla puhutaan sitä seuraava partia. Että... Smiley face. Tervetuloa. Happy smiley face. Ja ottakaa opiksi. Pitsi.